Täältä katolta on sitten tämmöiset näkymät tonne joelleet. Täällä ei ole yhtään lunta katolla ja ton verran on tuo maassa vähän jäänyt. Täällä oli semmonen probleemi, että täällä on näitä kattoikkunoita tommosia kaksi kappaletta. Ja mä jo tän tässä spreijasin tossa syksyllä, kun se vuosi, se ei ole vuotanut enää. Ja nyt tein ton toisen tuolla, kun se vuosi. Niin katsotaan sitten, jos ne pysyy nyt, ettei ne vuoda. Joo, pikkusen on tässä katolla lunta, mutta ei ole paljon täällä toisella puolella. Joo, se on semmoista spreitä tämmöstä. Se ei tarvitse kuin spreijata vaan tuohon ympäri. Tuo toinen vuosi tuot takaosasta. Tuosta päädystä, mistä mä luulen tämäkin vuosi, ettei noi sivut vuoda. Mutta niillä ei ole kuulemma väliä minkä näköiset ne on, kun tää ei näy täällä. Tää on melkein... Täällä ei kukaan näe niin pääasia vaan, ettei ne vuoda. Joo, tommosella. Se on jotain flexopol niin kuin kumi. Mä en muista, toinen oli tommoista vaaleita. Vai oliko se... Taisi olla vaaleet vai kirkasta. Ja tää on mustaa. Tää on niinku tommoista tervamaista vähän. Mut toivottavasti se nyt toimii. Joo, melkein koko pullon pistin tuohon taakse ja vähän toin sivuihin. Jos se sit pysys. Joo, tämmöiset näkyvät. Tuolla näkyy muuten USA tuolla sumussa. Täällä on sumuvaroitus tänään. Joo, mä lähden nyt alas tästä ja lähden vaikka kotiin päin. Täällä ei oikeastaan muuta hommaa. Mä korjasin niitten hellan jo. Siinä ei ovi mennyt kiinni, se jäi raolle. Ja ne ei saanut sitä paikalle, niin mä laitoin sen. Ja... Joo, tämmöstä täällä sumusta. Mut lämmintä, ainakin 5-6 astetta vähintään. Mä tässä matkalla, nyt kotimatkalla pysähdyin tähän Piinousku. Sain taas hyvän bonuksen sieltä. Vaikei se iso homma ollut, eihän siinä kauaa mennyt, mutta ne aina antaa mulle semmosen bonuksen. Ja se on suomalainen mies ja silloin englantilainen vai skottilainen vaimo. Entinen lääkäri oli se vissiin. Mut kuitenkin niin tuli taas vähän joulubonusta. Nyt tuli niin kuin vähän enempi mitä normaalisti. Niin ajattelin, että pysähdyn tässä vähän ostaa näitä makkaroita. Ja täällä oli tullut tämmösiä. Tämähän on tää Piinous on tää mun makkara- ja lihakauppa nykyään. Et siinä oli viidellä taalalla kaksi näitä paloneita. 2,5 taalaa vaan kappaleet. Se oli mun mielestä oli oikeasti hyvä hinta. Pistetään ne jäähän. Ja sit näitä. Nämä oli uskomattoman halvalla. Ette usko mitä yksi paketti maksaa, kun on tavallisesti kalliita. Niin sen takia mä aina sanon, että täällä kannattaa käydä, vaikkei nää on missään flyerissa, eikä näillä ole flyeria muuta kuin netissä, mut siinä on toi, noi oli, toi leipä oli 2,49, kun tää on tää kallis kauppa, solta 2 taalaa muualla tai siinä, et parinkyt sentin takia ei kannata lähteä. Ja sit oli noi, niin noi palonit oli toi 5 taalaa, mut noi oli vaan täällä 67 kappale nämä makkarat. Niistä tuli 3 taalaa 34 senttiä. Mä jo ajattelin, että tekiköhän se jonkun virheen, kun se tuli vain $10. Mä ajattelin, että noikin oli 2,5 taalalla, mutta ei ne näy olevan tossa. Se oli niin kova puheleen taas se kassatyttö siinä, että sen jouluostoksista ja kuinka se kyseli, että multa jos mä oon kaikki jouluostokset tehnyt ja sillä on tekemättä ja kun se vasta tilipäivänä kun tulee seuraava, niin voi finistää kaikki jouluostokset ja kauhea pälpätys. Onneksi siinä ei ollut paljon ihmisiä, niin ei se häirinnyt, mutta jotkut niistä on semmoisia, että ne kertoo koko elämän tarinansa siinä, pitää alkaa niiden kanssa keskustelemaan. Joo, mutta on ne ainakin ystävällisiä, ei siitä voi valittaa. Ja täällä on tosiaan, on taas märkää sateista tuommoista tihku. Joo, nyt on makkaroita. Noi oli hyvä, että sai näitä, muista en ostaa oikeasti enempi näitä. Ja tuossa on noi. No, mä lähden nyt tästä kotiin. Ei tässä vissiin muuta ole, että... Joo, kääsykin on muuten mennyt alas. Se oli jotain 1.11 tossa viimeksi, kun mä näin, vai 1.10. Joo, en mä nyt taida kääsyä tarvia, mut... Semmosta tänään täältä sateisesta ja sumusesta kaupungista.